Nykypäivänä tietoturva on hallitustason asia. Missä tahansa vähänkin isommassa yrityksessä, niin hallituksen pitäisi miettiä tietoturva-asioita ja myöskin tietosuoja-asioita, kuten asiakkaiden tietojen käsittelyä, ja miettiä sitä, että miten tämä tehdään. Käytännössä kuitenkin huomataan usein se, että ylin johto ja hallitus kiinnostuu näistä asioista tälleen hyvin hetkittäisesti. Eli kun otsikoissa on joku iso tietomurto, LinkedInistä vietiin 130 miljoonaa käyttäjätunnusta, tai Ashley Madison deittipalveluilla on murtauduttu, niin sen jälkeen vähän aikaa ollaan kiinnostuneita ja keskustellaan ja tehdään päätöksiä, myöskin investoidaan, mutta sitten se taas unohtuu. Tämä on vähän sama ilmiö kuin se, että aika moni ostaa kotiinsa palovakuutuksen sen jälkeen, kun kotitalo on palannut. PK-yrityksen kannalta tietoturva ei ole vaan joku softa tai joku laatikko, joka tökätään kiinni verkkoon. Siihen liittyy myöskin oleellisesti asioita, kuten käyttäjien kouluttaminen, jotta yrityksen työntekijät ymmärtävät, mistä tässä oikein on kysymys. Siihen liittyy dokumentointi ja prosessin seuranta. Vaikkapa nyt se, että minkälaisia salasanoja valitaan ja miten huolehditaan, että ne pidetään kunnossa, tai mitä autentikaatiomenetelmiä on käytössä. Ja sitten siihen vaatii tätä jatkuvaa seurantatyötä, koska tämä on kenttä, joka muuttuu hirveän nopeasti. Ja ihmisten kouluttaminen on ehkä se haastavin osa. Ei se nyt niin kauhean vaikeaa olla ostamassa jotain tuotteita, mutta se, että saadaan ne yrityksen työntekijät ymmärtämään ja sitoutumaan tietoturvapolitiikkaan ja tietoturvaprosesseihin, se on ehkä se kaikkein vaikein osa. Koska yksi tärkeimmistä haasteista on se henkilökunnan tietoisuuden kasvattaminen, niin siihen kyllä kannattaa laittaa paukkuja. Eli siis miten se henkilökunta koulutetaan, miten niille kerrotaan näistä asioista ja miten niistä kerrotaan niin, että se oikeasti jää mieleen. Eli joku semmoinen tapa, millä niin kuin ihmiset pystyy kytkemään sen osaamisen siihen arkeensa ja ymmärtää, minkä takia tehdään niin kuin tehdään. Miksi ei saa tehdä noin, miksi tehdään näin. Ja tämmöinen osaaminen ei ole läheskään kaikille yrityksistä ydinosaamista. Ja ihan niin kuin minkä tahansa vastaavan asian kanssa, jos joku ei ole yrityksen ydinosaamista, niin ehkä se kannattaa ulkoistaa. Ja Suomessa tämmöisen koulutuksen pystyy kyllä ulkoistamaan alansa osaajille. Tietoturvainvestoinnit ei koskaan ole kertainvestointeja. Tietoturva ei ole tuote. Tietoturva on prosessi. Sitä siis koko ajan pitää seurata ja parantaa ja pysyä ajan tasalla. Hyökkääjät muuttuvat koko ajan. Hyökkäystekniikat muuttuvat koko ajan. Mä oon yli 25 vuotta seurannut verkkohyökkäyksiä. No, 25 vuotta sitten ei ollut edes verkkohyökkäyksiä, vaan oli lerppuhyökkäyksiä. Mutta joka tapauksessa uhkia meidän tietokoneille. Ja ainoa mikä on pysyvää on se, että ne koko ajan muuttuu. Tulee uudenlaisia hyökkääjäryhmiä, uudenlaisia tekniikoita. Ja tämä vaatii siis jatkuvaa seurantatyötä ja se vaatii myöskin jatkuvia investointeja tälle puolelle. Ja yritysten johdon pitää ymmärtää se, että tässä on tämmöinen kuluerä, joka vaan täytyy ottaa huomioon. Se tietysti pitää suhteuttaa yrityksen toimintaan, mutta nämä riskit on ihan oikein. Aika monella organisaatiolla on tämmöinen hyvin abstrakti käsitys siitä, että ketkä heidän tietojensa perässä oikein on. Ajatellaan vaan, että joku ilkeä hakkeri jostakin tulee ja yrittää viedä meidän tiedot. Eihän se näin ole. Siellä on hyvin erilaisia ryhmiä, joilla on erilaiset motiivit ja jotka menevät eri kohteisiin eri syistä, käyttäen erilaisia hyökkäystekniikoita. Eli organisaation kannattaisi kyllä ihan ensimmäisenä istua alas miettimään sitä, että keitä me ollaan, mitä me tehdään, kuka meistä on kiinnostunut. Pitääkö meidän olla huolissamme vieraiden valtioiden tiedusteluorganisaatioista, tai voitaisiko me tehdä jotakin, joka suututtaa anonymouksen ja ne hyökkää meitä vastaan. Tai pitääkö meidän olla huolissaan verkkorikollisista. Ja sitten kun on mallinnettu se, että mikä se todennäköisin uhkakuva organisaatiolle on, niin sitten sen jälkeen pystytään paremmin laittamaan ne rajalliset resurssit ja rajalliset budjetit oikeaan paikkaan. Tämmöinen tasapainottelu sen kanssa, että kuinka paljon investoidaan tietoturvaan ja kuinka arvokkaita ne suojattavat tiedot on tärkeää. On tärkeää, että ei investoida liikaa johonkin tiedon suojaamiseen. On tyhmä ostaa 1 000 000 euron palomuuri suojaamaan tietoa, joka on 500 000 euron arvoinen. Mutta kyllä tästäkin esimerkkejä löytyy, miten se voi tehdä päinvastoin. Tuolla oli yksi suomalainen kuljetusalan yritys, jonka tietohallintojohtaja antoi oikein haastattelun lehteen siitä, miten he suhteuttaa heidän investoinninsa tietoturvassa
ja yrittää minimoida ne, jotta tietojen arvo olisi taatusti suhteessa siihen, mitä sen suojaamiseen investoidaan, ettei vaan investoida liikaa. Ja siellä varmaan käytännössä investoitiin jo sitten vähän liiankin vähän, koska kyseisessä yrityksessä nähtiin aika iso tietomurto ja myöskin tämmöinen kiristysyritys. Ja itse asiassa tämä kyseinen tietohallintojohtaja ei enää ole tuolla yrityksessä tietohallintojohtaja. Suomessa on monta yritystä, jotka on osannut kääntää heidän hyvän tietoturvatasonsa konkreettiseksi kilpailueduksi. Eli he myöskin markkinoinnissaan ja mainonnassaan puhuu tästä. Ja pystyy dokumentoimaan, miten he pitää hyvin huolta asiakkaan tiedoista ja miten heillä on niin kuin selkeä historia siitä, miten tämä on toteutettu ja heillä on prosessi, miten tämä asia toimii. Kyllä mä uskon, että se on ihan todella hyvä tapa kommunikoida siitä, mitä yritys tekee. Me pidetään huolta sinusta, me pidetään huolta sinun tiedoistasi.